vähemmän kaasua, kun se tiukkenee siellä. Hop! Kytkin. Ei jarru. Kytkin vaan. Älä koske jarrua tollaisessa tilanteessa. Kun... Saatiin hyvä kytkintä vasta. Joo. Tai no, riittävä. Nyt se matso tulee pirun varovaisesti. Laita vaan vilkku oikealle ja vedä tohon ihan... Se tulee aika varovaisesti, kun se näki, että siellä on vähän ohjelmaa. Kädet käy, auto menee missä sattuu. Ihan pintakaasulla, jes, joo, hyvä. Ja hyvä, kun menit takaisin sinne kunnolla kaasulle vasta, kun meillä oli niin kuin edessä väylää, mitä mennä. Niin, muutama penkas. Joo, ja pyörähtänyt. Niin. Pidä toi kaasu. Jees, hyvä. Tulee pökötti. Mm-hmm. Ihme kun olikin niin komea auto. No ei, joo, mutta ei se tossa silleen, tossa paikassa ei oo niin ongelma. Niin kun se on näissä kovempi vauhtis, niin kuin täällä se on isompi ongelma. Niin, jarrukytkin. Päästä jarru pois. Jes, muuten oltais saatu penkas. Vähän liian innokkaasti kaasulle. Tai liian, miten se on Riossa. Ne oli tarkoitus tehdä noin niin sitten. Oli, se oli. Joo. Ei oo vahinko. Okei. Hyvä. Anna vaan, tänne vaan. Tää on vielä ihan ok. Mut joo, vähän sisempänä vaan. Vähän vähemmän kaasua. Ois pitänyt sen kaasun vähän vähemmän vaan. Ja sit tässä jos laitat sladiin, niin vähennä kaasua sit loppuu sladiin. Nyt kun sulla on takarenkaat lumella. Niin se lähtee aika rajusti. Joo. Kohti joudutko ohjaa aika nopeasti. Pidä se kaasu ja se ratin asento. Se on aika hyvä. Sitten pehmeästi pois kaasua, pehmeästi pois. Ettei... Se oli tosi lähellä mennä loppumutkassa sit sinne sisäpenkkaan. Joo, niin Se on vähän liikaa vauhtia, se ajautuu tästä on. Käännä, kytkin pohjaa. Rauhoita tilanne. Se lähti menee niin. Se on huono kombo, jos sulla menee keula lumipöydälle, takarenkailla on pitoa ja sulla on kaasu päällä ja keula osoittaa kohti hankea. Niin se on huono kombinaatio. Nyt muista kevyesti pois. Ei noin rajusti pois. Nyt on liikaa kytkin pohjaa. Siinä oli liikaa. Siinä oli liikaa, joo vähän. Mutta onneksi painoit pelkän kytkimen, etkä yhtään jarrua, niin sait korjattua.